Sitten tietysti sillä aikaa, kun kannustalojen ryhmä on nostanut taloa pystyyn, niin Tatu on sitten jo ehtinyt täällä laittaa styroksit kellarin lattiaan. Mr. Pensselikin on saapunut paikalle. Täällä on aloitettu jo räystäiden aluslautojen maalaus. Niitä lyödään tosiaan parin päivän päästä paikallensa, niin ne on helpompi maalata tässä vaiheessa kuin sitten myöhemmin. Mehän ei nyt tehty sitten ollenkaan niin, miten alun perin ohjeistettiin. Eli ei olla tehty ollenkaan koemaalauksia, vaan ruvettiin vaan rohkeasti sutimaan. Me yritettiin etsiä se paras mahdollinen värivaihtoehto kuvien ja värikarttojen avulla. Jälkikasvukin on joutunut pensselin varteen ja ilme kertoo kaiken. Onneksi markkinoilla oli Rookin Silence. Se teki kattovalinnan helpoksi. Tämä Silence on kyllä hyvää mallia. Ja nyt voidaankin sitten hiljentyä ihastelemaan ammattimiesten taidon näytteitä. Arttu laittaa polkemalla, kun se tykkää polkia niin kovasti. Kolme alimmaasta. Yksi oli jo kiinni. Ja sitten joka toinen. Ja momentti päällä Niemelian kirjalle. Morjes! Kyllä menee hyvin. Tarkistus.